Arvoisa puhuja, hyvät työstävät, hyvät toverit. Kiitoksia kutsusta saapua tänne teidän tilaisuuteen. Mulle oli aiheena vai rauha yhteiskunnassa. Ja tämä edellinen alustus, josta en kuullut kyllä, kun siinä huitannuksen, niin antaa kyllä eläkäkin teemoksesta liittyen ajattelemisen aiheesta ja käsittelen vähän samaa tuolla oman alustukseni sisällä, mutta myös käsittelen samalla oman henkilönin kautta vähän tätä rauhakäsitettä, koska kun tätä teemoksesta miettii, ja tätä otsikkoakin miettii, niin yhtäkkiä huomaa, että en tiedä yhtäkkiä, huomaa, koska kaikki olen, minä huomasin, että sitten on, että oma henkilöhistoriahan vaikuttaa hyvin pitkälle tähän käsitteelliseen termiin sota ja rauha. Et mä luulen, en tietenkään tiedä, mutta luulen kyllä, että tänä päivänä ehkä 10-vuotiailla on vähän erilainen näkökulma sotaan ja rauhaan, kun esimerkiksi minulla oli 10-vuotiaana, mistä se johtui. Ja johtuu nimenomaan henkilöhistoriasta, että minun henkilöhistoriani luottuu jo varsin kansalaisotaan, sisällissotaan, mistä haluaa itse kukaan nimittää. Hyvinkin voimakkaasti minun historiani, iso isäni ja iso äitini kautta, joka varsinkin iso äiti oli hyvin voimakasta vuoden työväen liikkeen. Vahva tahtonainen, että on se termiä voi käyttää, hyvin aktiivinen. Ja mä luulen, että hänen aktiivisuuteen vaikutti hyvin voimakkaasti kansalaisalan aikainen punavankireili, joka oli meillä Oulussa, jossa hänen veli menehtyi. Hyvin niin kuin selvä, yksinkertaisesti tietystä historiasta juontuva, hyvinkin voimakas tunne ja se tunne elämä. Toisaalta mä itse olin taas noin 10-vuotiaana 60-luvun taitteessa, jolloin siinä kylällä mä asuin Kotkan kylässä ihan täällä keskustaan Tehtaan Varjelisataman upeessa, jossa itse asiassa minunkin vanhempani tai se isä, joka on siitä myös kotosi, kun he asuivat siinä Tehtaan vieressä, niin se näet lukemattomia tietoja on ollut pommituksia ja tarttuun evakkoon niin sanotusti siitä Tehtaan vierellä pois, koska tehdas oli yksi, jota pommitettiin. Toisaalta sitten taas tähän omaan henkilöhistoriaan liittyy ne voimakkaatkin tuntemukset, kun siellä oli sodankäyneitä ihmisiä paljon. Ja ehkä nyt voi sanoa, jo kun aika on kuulunut, että siellä oli sellaista, joka liittyi siihen sotaan ja saksalaisiin ja miehitykseen. Siellä oli saksalaisen sotalaisia, jotka oli meidän koulussa. Nämä kaikki on vaikuttaa, ei sitä voi mihinkään panna piiloon eikä hylätä. Ja siitä syystä tämä ehkä mun alustukseni on vähän ehkä erinäköinen kuin tällainen perinteinen. Mä olen yrittänyt siihen katsoa myös tätä sosiaalista puolta ja tämän päivän yhteistyötä. Mutta oikeastaan tällä vähän mitkä on alustuksella haluaisin sanoa, että tämä sota ja rauha termit ja se terminologia, mitä siihen liittyy, niin aika on muuttanut. Hyvin voimakkaasti myös sitä, mitä me ymmärretään tänä päivänä. Ja mikä alalla ja rauhalla on tämä sisältö, että kun tässä historiassa katsoo, niin siinä on selvästi kahdenlaista näkökulmaa. Ne ovat tällaisia valtioiden välisiä sotia, joita on käyty, mutta siitä syystä puhuin tästä kansalaisuudesta sisällissodasta, että onhan Suomessakin hyvinkin lähellä, että on hyvin sisäinen konflikti. Ei se niin hirveän kaukana ole. Se on kahden sukupolven takaa. Ja se välillä unohtuu, että se on niinkin lähellä meidän omaa historiaamme. Ja kun tänä päivänä sitten katsotaan näitä konflikteja, niin näihin on tullut tällainen uusi luottilaisuus, joka on hyvin voimakas ja se näkyy meillä joka päivä. Et kun me tänä päivänä katsotaan uutisointia, niin uutisointissahan on todella rauhan näkökulmasta tarkasteltuna yksi ylitse muiden ja Pohjois-Korea. Miksi se on? Niin se on siitä syystä, että se vaikutus maailmanlaajuisesti. Ei ole enää sellaista, että se olisi jollakin alueella hyvin täsmällinen ja rajallinen alue, vaan kun se on jossakin jotakin tapahtunut, niin se
paikka. Ylikansallisia, maailmanlaajuisia, vaikutuksia. Ja tässä tulee suoraan se loppu tulematta. Me emme elää enää missään kumpiota. Me elämme tämmöisen keskinen riippuvuuden maailmassa, jossa yksi aiheuttaa toisen, toinen aiheuttaa kolmannen. Ja keskustelu jatkuu ja jatkuu. Ja tämä tarkoittaa myös sitä, että turvallisuuden haasteet, että myös sitten ratkaisut ovat yhä menneet monimutkaisemmaksi ja yhä vaikeammaksi hahmottaa ja hyvin monimutkaisesti käytännössä tehdä, saatiin saada siellä ratkaisuja aikaan. Ja tämähän on niin kuin heti huomattava se, että hyvin harvoin voimankäytössä löytyy enää ratkaisu. Hyvin harvoin puhtaan voimankäytön kautta pystytään saamaan sellaisia ratkaisuja. Otetaan Afganistanissa esimerkkiä voi sanoa hyvinkin monta. Sillä voimalla pelkällään ei enää ratkaisa niin kuin on ehkä joskus menneisyydessä ratkaisu. Ja toinen, joka mun mielestä tässä kansallisvaltioiden turvallisuudessa nousee yhä enempi esille, niin on nämä niin sanottu uudestuutta. Ei enää tämä aseellinen konflikti tai maiden välinen kiistely. Meidän selvästi hallittavissa olevassa näköpiirissä, niin ne uudet riskit, ehkä voi sanoa uhkaa, ne on globaalit pandemiat, eli nyt menee jo kielin loppuun. Ilmastonmuutos, sen aiheuttama ilmiö, ilmastonmuutos on sellainen, että ei päivääräisen asiasta, että jossakin kautta tulee meille iholle niin sanotusti ja kohtaan ihan päätöksen teossa. Ei oikeastaan löydy enää ketään, joka on niin keskin ja sanoo, että ilmastonmuutoksella ei ole mitään vaikutusta. Kyllä sillä on. Se on eri asia kuin täsmällisesti mistäkin kohti on. Luonnonresurssit, siihen liittyvät uhkat, miten luonnonresursseja kanssa käyttää, käy tulevaisuudessa, mitä siellä voidaan vai saadaanko siellä aikaan. Tämän päivän Suomen ykköskuntiin on Talvivaara. Jos joku, niin se on luonnolle, se on ympäristölle, se on ihmisille. Pitää lisätään sellaisia riskitekijöitä, joita me ikävä kyllä emme kaikki vaikuta tälläkään hetkellä riittävästi, että aamuttaa. En nyt ala käymään sitä läpi, mutta se on valtavasti se asia Suomen kohdallista maasta oleva uhka. Ei sotilaallinen, mutta ympäristön luontoon ihmiseen. Jos olet vähän keskinen, joka me olemme, voi sanoa, että siinä on tehokas vedenpuhdistusjärjestelmä. Me olemme juomisen vedenpuhdistusjärjestelmä. Nämä kaikki vaikuttaa energiasaantiin, ne vaikuttaa ruokahuoltoon, ne vaikuttaa puhtaan juomaveden saantiin. Ja tätä kautta ne vaikuttaa siihen, mihin mä viittasin sitten asiassa, pakolaisuuteen ja köyhyyteen. Meidän vaikutus on meidän jokapäiväisessä elämässä, se on todella voikolla, pahimmillaan, todella hurjaa luokkaa, nimenomaan köyhyyden, pakolaisuuden kautta tulleena vaikutteina. Siinä ei välttämättä ole perinteisessä mielessä sulattuja rauhoittaa kyseessä. Mikä on turvallisuusriski, joka myös on käsiteltävä silloin, kun me puhutaan nykyaikaisesta yhteiskunnasta? Se on järjestäytynyt rikollisuus. Se on ihmiskauppaa, se on huumekauppaa. Eikä näihin riskeihin itse asiassa juurikaan voi sotilasvoimin valmistaa. Ei voimankäyttö ole se, jolla ne ongelmat voidaan hoitaa tai ne pystytään saamaan hallintaan. Ei ne aukene, oltiin menatorjateliä tai etelunatorjateliä. Ei ihmiskauppaa, huumekauppaa, järjestäytynyttä rikollisuutta. Ei se sotilasvoimin ole se ratkaisu, miten siihen voidaan vaikuttaa. Tämä vain turvallisuuspoliittinen keskustelu on, tai tämä niin pitäisi olla, huomattavan paljon erilaista lähtökohdista lähtevää kuin mitä se aikaisemmin oli. Emme enää pysty keskustelemaan perinteisestä mielestä palattuja rauhasta. Emmekä keskittyä vain valtioiden välipiikkuhteisiin, onko meillä ja miten me pystymme näitä hoitamaan. Puhumme yhteiskuntamme huoltovarmuudesta,